Märkää! Petri! No vittu siis. Niin. Ei mitään. Lopeta. Vittu. Vittu tää on hyvä tää on. Ei vilja. Tää on kyllä nallekarvoja tässä vittu. Helvetti sanon minä. Tässä nyt sit pompit, niin tuo mun puranee vittu lasillinen kylmä vittu vettä. Saatana paha olo vittu oikeesti. Antakaa toista nukkuu. No niin. Herättiin se tos, kun toi vittu muukku tuli herättämään. Kello nyt lähti 3 sunnuntai ja... Eikä mitä vittu Janina kello? Ihan vittu sama. Meillä oli vittu hyvät bileet. Vähän ruokarahaa nyt. Tätä jääkaapista löytynyt niin hyvä safka. Se pakko käydä tuossa saleet vittu hakea tai hyvä darramasta. Joo, eilen oli vittu hyvät bileet, paitsi pari pian takaisku loppuun ottama. Mut onneksi nyt saatiin rauhoitettu ja kaikki loput päätti ihan jeesus. Mennään kattoo mitä safka tää kertaa otetaan. No niin, nyt tarttu mukaan tuolta saleesta sipulirauhetta. Ihan sairaasti hyvää ja sit Mama nuudelei lihomakkuusia. Mama on paras merkki, kannattaa suosittelen. Ja rappiohampurilaisia, pari kappale. Pekonia. Ui vittu mä rakastan pekonia. Ja sitten ruokajuomaksi jääneet. Katsotaan mitä näistä valmistellaan. No niin, elikkäs tässä tulee nuudelei. Meitsi tykkää niistä vetää aina sellaisia, anna kauan niiden kiehuu, koska sit niistä tulee sellaisia vähän paksumpia sellaisia parempia. Sitten tässä meillä on pekonit ja sit mä heitin noin hampurilaiset ja piffit kans tohon, että niitä saa vähän makuu kans pekonista. Ja sit mulla on tässä hampurilais leivät, mitkä sämpylät vittu onkaan, niin ne mä ajattelin tukea tänne. Pohtaan ne. Katsotaan mitä on aikaa. Meillä on ihan sopiva aika. Ei se mitään. Katsotaan pian kun safka alkaa valmistumaan. No niin, nyt on ruoka valmis. Nyt meillä on tänään nuudelei pari pakettia. Siihen mä löysin kaapista vielä tonnikalasia ja ihan sairaan hyvää. Sitten mä laitan vähän hoivariini, koska mä tykkään sitä laittaa vähän vielä jälkeenpäin. Kun se sulaa tonne, niin tulee sen kiva rasvainen maku vielä. Sitten on kunnon vitu rappiopurilaiset. Siellä on sipulirouhetta, sit siellä on pekoni, piffi, ketsuppia, sinappia, hampurilaismajoneesia, kaikkea ihan vittu hyvää. Tää on kunnon mättö ja sit ruokajuomaan tätä jätetä. Maistetaan näitä kunnon rappiopurilaisia. Kunnon rasvas. Kunnon rasvas. Vittu hyvää. Maistaa se nuudelikin. Täydellistä. Nyt meni vähän enemmän aikaa kun näitä teki. Kyllä mä sanoin, että odotuspalkinta ihan vittu hyvä. Kunnon setit suoraan sanoen. Joo, eilen oli 3. päivä kun mä dokkasin. Oli kyllä kuvasit kyllä eilen. Mutta en mä tiedä, mulla ei ollut eilen kauheat kuvasit kumminkaan. Tällaiset sopivat. Ja edelleen päivä oli kunnon kuvasit, vittua edestä. Joo, mut eilen oli tosi nasta, oltiin tää meillä. Oli toi yhden kaveri synttäribileet ja tässä vaan ryypiskeltiin ja katsottiin telkkaria ja kaikkea tämmöstä shiistia, mitä nyt lauantaisin kuuluukin tai nyt kuuluu ja kuuluu. Vietettiin ihan spessu aika ystävien kesken ja tämmettiin. Ei se mitään. Ja siitä vielä
piti sanoa, että sori oikeesti sit viime jaksossa kun se kiroilu. Mä en tajunnut itekään, että mä kiroilen niin vittuasti. Suoraan sanottuna, mutta ei se mitään. Katsotaan. Joo ja sit annan hyvän vinkin, että jos teillä on mossit loppu, ihan finitas, ja te tiedätte, että te haluatte jotain hyvää safkaa sit seuraavan päivän, kun jos ryyppää tällettiin, niin annan vinkin, että pitäkää sellaiset pienet käskekää jengiä vaan sinne ryyppäämään, niin pullamassa ja sit vaan kato. Sama laittiin kun tänään vittu haettiin noin pullamassa ja noin safkaat. Et se on kätsyy hommaa ja en mä sit oikein. Tänään tämmönen aika semi-laimea darra. Tällä hetkellä ainakin vielä. Vittu viime kerralla iski vasta kunnon darra sen videon jälkeen, mut joo. Mitäs siitä sit sunnuntai ja huomen paluu arkea taas ja ei se mitään, ollaan kuulolla.